nämä on tärkeitä pään avauksia no, globaalisesti. Kuka kantaa Suomen lipu sitten? No niin, se olisi seuraava aihe, joka nyt arvotellaan. Joku nainen. Siis joko Satu Mäkelä-Nummela, meidän ainut olympiakultamitalisti Pekingissä, tai Sari Multala, jos halutaan semmoinen, että niin kun hän saa päättää uransa näin. Tai Silja Lehtinen, ilmeisesti Suomen parhaiten pärjäävä urheilija näissä kisoissa. Mä toivoisin, että se olisi Jarkko Nieminen. Ihan siitä syystä, että hän on tehnyt huippu-uraa. Hän on erittäin hyvä roolimalli. Hän on isossa lajissa. Hän on kansainvälisesti arvostettu, upea urheilija, tehnyt pitkä ura. Mä toivoisin, että se olisi Jarkko Nieminen. Ymmärrän kyllä muutkin vaihtoehdot. Mä toivon, että tällaisen kansainvälisesti erittäin ison lajin, niin tällainen pitkäaikainen niin Suomen niin kuin lipun kantaja niin saisi. Joo, en pistä pahakseni ollenkaan. Ja,